koska se on käynyt viimeksi navetan vintillä? Sodan jälkeen. 45. Näitä piilotettiin sodan jälkeen. Puhuttiin asekätköistä. Me käskyin Juho tänne ja äkkiä. Nyt pitää ruveta harjoittelemaan. Mennään. Katsele sille se moottorisaha. Minä katso. Se ottelu jo tammikuun viimeinen päivä. Tuo toppa vaarilla asiaa. Joo. No niin, kuinka sä vaari oikein meinaat, että mä tällä tuolla mettäs puita kaadan, tällainen rimpula? No kahla, siellä hanges tuonkaan, niin siinä sitä tulee kuntua. No eihän tämä nyt Jeesus lähde edes käyntiin, laippakin on aivan ruosteessa. No ota sieltä sen pokasaha! No minä kattelen. Pokasaha. No, me mennään seinaamaan. Vetele sillä, millä on siellä ennenkin puita kaadettu. No joo, tästä se lähtee.